Päivi Alasalmi, Sudenraudat. Kirja kertoo vuodesta 1880–1882, siis yli 140 vuotta sitten Suomessa tapahtuneista lapsien kuolemista. Susilauma Varsinais-Suomessa tappoi 22 lasta. Tätä on hyvä hetki miettiä, että 1880–1882 susilauma tappoi Varsinais-Suomessa 22 lasta anastamalla heidät pihoistaan ja pelloilta ja metsiköistä. Että kuinka paljon Suomi on niin kuin muuttunut näiden reilussa 100 vuodessa, että no toki onhan siitä nyt yli 140 vuotta aikaa, mutta siihen aikaan Suomi oli autonominen Venäjän suuriruhtinaskunta, Suomen virallinen kieli oli ruotsi ja rahayksikkö oli markka. Eli kuului Venäjään, virallinen kieli oli ruotsi ja rahayksikkö oli markka. Tosi erikoinen aikakausi Suomen historiassa on ollut sekin, että talonpojilla ei ollut paljon mitään aseita, niitä susia oli vaikea saada hätistettyä sieltä alueelta pois. Mutta tämä siis perustuu tositapahtumiin, Päivi Alasalmen kirjoittama kirja. Ja herättää kyllä ajatuksia. Tässä toinen Päivi Alasalmen kirjoittama kirja, Alamaailman kuningatar. Tämä sijoittuu Tampereelle ja tämä on kirjoitettu vuonna 2022. Alun perin tämä on julkaistu Storytel Original-sarjana 2019. Päivi Alasalmi, Alamaailman kuningatar. Ja tämä on poliisidekkari, sijoittuu Tampereelle. Tässä kaksikin Päivi Alasalmen kirjoittamaa kirjaa. Lukekaa ihmeessä kirjoja.